Sittenpäs olisi vuorossa pääsiäispulahdukset. Pikkusen alkaa tässä jo kielikin olemaan parempana. Ei aivan hirveää senkötystä ole. Mut kipeä se vieläkin on. Toivottavasti en toista kertaa jurskauta. Joo. Mitäs olette mieltä? Mennäänkö perinteisellä tyylillä, pää edellä hypäten, kenties etuperin voltilla, takaperin voltilla vai kierteellä? Mitenkäs olisi pommilla? Pommihan olisi varmaan oikein hyvä vaihtoehto. No, pääasia, että minä nyt menen tänne.